Moro, tää on meidän kadulta. Tää on meidän amfetamiinipätkä. Jeti tätkä, olla ei kännissä, soker kännissä. Olla MC maneja, faneja. Meillä on paljon daneja. Voitetaan joku vitsin skadeja. Joku MC mane yrittää vetää steppaa. Ja sitten me voitetaan. Yeah, me ollaan Suomen gangsta-räppärit eli Ice Cube. Ei oo kukaan, koska täällä voittaa Suomen Easy E ja se olen minä, MC Tommi. Teillä ei oo mitä mahiksi voittaa mua rap-battlessa. Mä hakkasin sut vaik sulla ois detka, mennä fletka. Tarvin cashia kaikkeen dashia. Mulla ei oo muuten hyppivä auto, mutta kun mökkäri joka ei edes enää toimi. Yeah, sulla ei oo edes fyrkkaa. Yeah, sulla ei oo MCs ainoastaan aina fane. Sun mutsis menee stadissa se sanoo chill on muka mahikii muu voittaa. Mut kun siellä vaan miettii et onks Huge L se lempiräppäri. Ja sanoo et Huge muka voit voittaa mut. No ei todellakaan, koska sen nimi on Hugo Uno. Sen oikea nimi on ihan joku Funo, Truno, joku Dudsonin Duno, yeah. Joku Dudsonin Jukka, joka vetää mukaan MC Mane. Ja ne fane, se saa turpaa fane, koska se on funny. Hei, Steppa sano, et syö papu jos oot nälkäne. Mut mäpä sanon, et jos sulla on nälkä, niin syö. Kaivokselassa, pizzeriassa, ihan missä vaan pizzeriassa, kaivokselassa. Täällä on kaikki pizzerioita, ne foita noita. On sun nimi Foita, onko sun voitas naamassa, kun sen vähän näyttää siltä. Se on vähän läski, no daski, anna fäski. Mulla on cashia, sulla ei daski. Vaikka ois talvi, niin pidä silti kun pari ja käppi. Anna fräppi, he onko sun dätti? Tää on mun aluetta gaddi, anna fätti. Onko sun vähän dätti, kätti? On shit, on fätti. Yeah, sä et se vähän turpaa tosta oh. Mä en oo sturdaa. Yeah, sä et se turpaa. Sä oot turvassa. Sä saat tosta ja tosta. Hei, onks sul edes cashi? Nyt on talvi. Mut mitä sitten Falmin galmi? Mennäänkö Malmiin leijuvaa? Koska me ollaan kaivokselasta. Vaikka olisit syntynyt, jos he mut asu kaivokselassa, niin on hyvä juttu. Täällä on kaikkea, mitä voi tarvita ja aina farmita. Täällä on farmeja, jos asuu vaan pizzerioita. Noita täällä on ostoskeskus, minkä nimi on Kaivokselan ostoskeskus. Mitä sitten? Yeah, onks sun fitte nitte? Mikä sen nimi oli, kun se nimi oli Gangsta Nitte Fitte. Täältä tulee MC pelata joka päivä MV3, MV2, kaikki MV. Yeah, täällä on Battlefield, pelataan 3. Mennään kadulle, sanotaan, että missä me ollaan. No, mä sanon, että me ollaan kaivokselassa. Hän on dassa, he dassa. He dissat kaivoksella. Sitten sä turpaa, jos sä sanot jotain. Yeah, no se on läppää. Vaikka sä sanois tätä, niin sä et voi tietää, onko se läppä on Suomen parempi kuin Steppa. Suomalainen on mun nimi. No ei, mun nimi on King Kong. Hei, joku Tokyo Drift on mukaan joku kova leffa. No mietipä, jos me tehtäis gangster-leffa, niin tietenkin me voitetaan sillä Oskari ja Emma Kaala. On cashia, vähän rahaa. Oh. Mitä sitten dalaa falaa? Hei, autos palaa. See you later, man. Yeah. You are this man.